markkinajohtaja Boosterilla näyttäisi olevan kaikkein kovin vauhti päällä kotimaisista venevalmistajista just tällä hetkellä, ainakin jos mittarina käytetään uusien mallien määrää. Täällä uivassa Boosterilla on esillä 4 2015 vuosimallin uutuutta. 2 M-sarjan venettä, M2 tuplapulpettiversio ja MCC keskipulpettiversio sekä sitten kokonaan uudistettu XXL sekä Magnum M5, mikä on Boosterin uusi lippulaiva. Katsotaan vähän tarkemmin näitä veneitä. Keskipulpillinen MCC on oikeastaan kiinnostavin uutuus tästä M-sarjasta, joka on veneltäjänsä verrattuna kasvanut muutamia senttejä sekä pituudessa että leveydessä. Aikaisemmin tätä keskipulpettiversiota tätä Booster M:stä ei ollut olemassa, eli tämä on tämä 2015 uutuus. Yksin ajalle tämmöinen pienessä veneessä tämmöinen keskipulpettiversio on ihan varsin hyvä vaihtoehto ajattaessa niin kuin kipparin tai kuljettajalta painopisteen, jos asettuu keskelle venettä, joten vene on vakaa ja selkeä ajattava. Jo edeltävän sukupolven M:stä oli tarjolla sekä perusversio M, eli yhdellä sivupulpetilla oleva versio, ja M2, missä oli myös tämä paapurin puolen pulpetti. Nyt tähän 2015 malliin saa lisäksi myös tämän pulpettien välioven, mikä parantaa viiman suojaa täällä takapenkillä matkustamalla. Selvästi yli 6 metrin XXL siirtyi malli vuoteen 2015 täysin uudistettuna toisen sukupolven versiona. Tällä veneellä ei ole periaatteessa mitään tekemistä edeltäjänsä kanssa, vaan pikemminkin linjoja on haettu hyvin menestynyttä pykälää pienemmästä XL:stä. Luonteeseen tähän uuteen XXL on pyritty tuomaan vähän lisää, ripaus lisää sporttisuutta, mikä näkyy muun muassa näissä uudelleenmuodoiluissa varsin näyttävän ja mukavan tuntuisissa penkeissä. Tää tämmöisellä kuparin kautta pronssin sävyissä kimaltevalla kameleonttivärillä varustettu peto on Boosterin uusi lippulaiva Magnum M5. Edeltävää Supermagnumiin verrattuna runko on kutakuinkin ennallaan, mutta peräpeiliä on vähän muutettu niin, että sietää nyt 350 hevosvoimaa ja kestää myös tämän jammun ison V8 paino. Sisältä tämä M5 poikkeaa tavanomaisesta Supermagnumista alumiinisten rakenteiden puolesta, muun muassa tuulilasikehys, pulpetit on tehty nyt alumiinista. Lisäksi mukaan on pakattu X-Craftin joustoistuimet. Alumiiniset pulpettiveneet on Suomessa erittäin kysyttyjä ja myös markkinoiden tarjonta kuvastaa vähän sitä, että markkinoit hallitsevat Boosterit, Silverit, Yamarin, Crossit, Fasterit. Niiden lisäksi joka vuosi markkinoilta tulee myös vähän uusia merkkejä kuokkimaan tänne alumiinivenemarkkinoille. Tänä vuonna yksi uutuus on Rivalit, mikä on tuonut alumiinivenemalliston tänne. Siellä on 450 ja 500, hyvin tommosia perus vähän työvenemäisiä alumiiniveneitä. Toinen hauska alumiiniuutuus on ruotsalainen Ockelbo. Moni saattaa muistaa Ockelbo-merkin 70-luvulta. Tänä päivänä Ockelbo näyttää tältä, eli tämmöinen perinne 5-metrinen tuplapulpetillinen alumiinivene. Amerikkalaista näkemystä alumiiniveneistä edustaa täällä uivasveneen näyttelyssä Lund, mikä on Jenkkilän toiseksi suosituin alumiinivenevalmistaja. Lundien perimä on vahvasti kalavenepainotteinen, mutta niissä on paljon ominaisuuksia, mitkä tekee niistä ihan päteviä yleisveneitä myös mökkikäyttöön. Yksi esimerkki tämmöisestä Lundin näppärästä toteutuksesta on tämän takapenkki, monikäyttöinen takapenkki. Sen alta löytyy polttoainetankki akulle paikka, vähän säilytystilaa, mikä on ihan totuttua tietysti. Täällä on kaksi erillistä istuinta. Tai sitten sen voi kääntää seisomatasoksi, aurinkotasoksi, kalastustasoksi. Lisäksi tuohon tuolijalan paikka saa myös niinku ihan kunnon penkin, mistä voi sitten vaikka vähän kalastella ja heittää virveliä. Ruotsalainen Ryys palaa monen vuoden tauon jälkeen täällä uivassa Suomen pulpettivenen markkinoille. Mallistoon on tullut 3-6 F-sarja, mikä käsittää kolme kokoluokkaa, 4-6-8, 5-8 ja 5-8-8. Kaksi isointa on saatavilla kolmena eli versiona, sivupulpettiversion sporttina, keskipulpettiversion VA:na ja tuplapulpettiversion duona. Pienimmästä on tarjolla vain sportti. Runkomuoto on kaikissa varsin moderni, tuommoinen pystykeula. Samoin valmistusmenetelmä on moderni, kaikki kannet, rungot, luukut, luukkujen kannet tehdään injektiomenetelmällä. Tässä kohtaa joku saattaa tietysti vähän hierasta silmiä ja katsoa moottoria ja asentoa, että miten ne sojottaa eri suuntiin, mutta salaisuus on tietysti joystick-satamahallintaohjaus, mikä tekee tuloa myös perämoottoriveneisiin. Täällä uivassa esitellään ensimmäistä kertaa Optimus 360-järjestelmä, mikä on XO 270 RS ja näissä tuplahondissa.
tämmöisen joystick-satamahallintalaitteen ideahan on se, että tällä sauvaohjauksen avulla venettä saadaan vaikka kulkemaan sivuttain tai pyörimään paikallaan, eli helpottamaan rantautumisia. Idea piilee siinä, että tätä sauvaohjelta kääntelemällä niin molemmat moottorit kääntyy itsenäisesti, eli ne moottorit voidaan kääntää vaikka ristiin samaan aikaan, kun vaihteet kytkeytyy toinen kone eteenpäin ja toinen kone taaksepäin. Näin saadaan aikaiseksi sivuttainen liike koko veneelle. Niin hienoja kun nämä joystick-sauvaohjausjärjestelmät tänä päivänä onkin, niin ainakin toistaiseksi ne on vielä melko kaukaisia haaveita monille. Tämän järjestelmän hinta on 25 000 euroa. Galeon kuuluu niihin eurooppalaisiin venevalmistajiin, joka ei ole jäänyt tuleen makaamaan talouden tilanteesta huolimatta. Uusia malleja on esitelty jatkuvasti, viimeisempänä niistä tämä 300 Fly. Käydään tutustumassa veneeseen. Huomionarvoista tässä 300 Flyn avotilassa on ensinnäkin iso uimataso, missä on helppo liikkua. Se tosiaan on lisävaruste tai jatkettu uimataso. Sen lisäksi meillä on kiskojen varassa etäisyys säädettävä peräpeili, eli avotila ja uimatason suhdetta voi muuttaa. Erinomainen asia on myös erittäin hyvät portaat. Tähän kokoluokkaan nähden niin erittäin hyvät portaat, kiinteät portaat Flybridgelle, ja samalla askelma toimii myös sivukannelle kulkemiseen. Sivukannet on leveät ja helppokulkoiset, tämä kokoluokka huomioidaan. Pienen Flybridge-veneen yläohjelma voi olla monesti vähän ongelmallinen ihan jo koon puolesta, mutta tässä 300 Galeonessa on onnistuttu aika hyvin. Penkin istumakorkeus on, jos ei nyt iso, mutta ainakin niin kuin kohtuullisen korkea. Laitakorkeus on 60 senttiä ja 4-5 matkustajaa mahtuu tänne yläkertaan hyvin. Tämä keulakalliudassa on varsin hyvin tilaa ja ennen kaikkea valoa näiden isojen runkoikkunoiden ja isojen kattoikkunoiden ansiosta. Vuode on varsin hyvän kokoinen, varsinkin kun laitetaan tänne sivuihin noin jo saatavilla olevat täytepalat, milloin poikittaissuuntaan tai 15 nukkuen tuonne myönnostuu 2,20 metriä pitkää vuodetta. Viimeistelyn taso on Galeonin tyyliin varsin hyvä. Puutyö on siistiä, materiaalit on hyviä, kaikki paikat on verhoiltu varsin pitkälle. Ja esimerkiksi tämmöisiä niin kuin detaljeja, niin kuin tämä kattoikkunan puinen kehys, niin näitä ei kovin monestikaan enää modernista veneistä löydy. Täällä on käsipuutyö vielä voimissaan. Täällä Midcabinissa on todella hyvän kokoinen parivuode ja varsin hyvin päätilaa täällä päätypäädössä, eli täällä pystyy hyvin istumaan ja lukemaan esimerkiksi. Sen sijaan tuosta keskiosastaan tämä vuoden ilmatila on aika rajoittunut, eli jalkoja ei saa esimerkiksi koukkuun tuossa alla, mutta pinta-alaa on paljon ja täällä pääpäädyssä ilmatilaa paljon. Tämä WC-tila on täysin riittävän kokoinen toimijakseen myös suihkuna. Tankkimittarit on koottu kaikki tänne. Huomionarvoista on se, että tuossa on tietysti makevesi, sitten on septitankkimittari, mutta kaikkiin Galeon malleihin vakiona kuuluva harmaa vesitankki myös, mikä on aika harvinaista. Bella Veneet Oy on tehnyt yhdessä norjalaisen venesuunnittelijan Espen Torupin kanssa aivan erinomaista jälkeä uusiessaan koko Flipper-malliston parin kolmen viime vuoden aikana. Seuraavaksi on vuorossa Bella-mallisto. Bella-mallisto on kärsinyt tähän asti vähän ehkä semmoisesta niin kuin sekavasta mallistosta, mihin on tuotu uutuuksina Norjasta ostettu Morgan-merkin malleja sekä Taanosen MV Marinin konkurssipesästä päätyneitä velloiksi päätyneitä malleja. Nyt tämä 600 R, tämä luivassa esiteltävä 2015 uutuus, on oikeastaan ensimmäinen uusi Bella, mikä on alusta pitäen niin kuin Espen Torupin käsialaa. Ja tästä alkaa sitten Bella-malliston revoluutio. Meillä on vieraana tässä Espen Torup, joka on norjalainen venesuunnittelija, joka on uuden Flipper-malliston ja uuden Bella-malliston takana. Ja sitten yksi kysymys vähän tästä Bella-malliston uusiutumista. Hi Espen. Could you tell us a little bit about this is the new Bella 600R, which is the first new model coming up in the whole Bella range. What is the principal design ideas behind these new models for the Bella range? Well, first of all, it is a break from all the Bella traditions, except for the quality and the nice performance. It's supposed to be a family range of boats, so they will also be a little less expensive than the flipper boats,
And so it's if you compare, say that the flipper range is like BMW and Audi, yeah. This would be more like Volkswagen. Yeah. Okay. And so so we're trying new, fresh colors, new designs of hulls that are fuel efficient, so that you can use smaller engines and still perform nicely. And you know, just looking at the use of colors and graphics and so on, you see that this is something else. Really new, fresh boats from Finland. Yeah, kind of the new start for development. Yes, yeah. And I noticed that you have the right color here, yeah. That you can see here, so yeah. Everything is fine. Right. I think we're on the right track. Okay, great. Thank you, Espen.